Aito on semmoinen ihminen, joka katsoo silmiin ja oikeasti niin kuin sen näkee, että se mitä se sanoo, niin se oikeasti niin kuin ajattelee sitä ja että se tulee sen suoraan sen sydämestä, niin kuin semmoinen on semmoinen, mihin voi luottaa. Aidossa Volkswagen-huollossa sinua palvelee koulutettu ammattilainen. Jokainen Volkswagen-huollon työntekijä on suorittanut työtehtäväänsä kuuluvan valmistajan pätevöitymisohjelman. Panostamme koulutukseen erittäin paljon, jotta mekaanikollasi on aina käytössä tuorein tieto ja osaaminen. Henkilökuntamme apuna ovat myös aina maahantuojan ja valmistajan tekninen tuki ja tietojärjestelmät. Käytämme valmistajan omia erikoistyökaluja ja laitteita varmistaaksemme, että työ tehdään oikein ja nopeasti. Näin voit olla varma, että autosi huolletaan ja korjataan aina asianmukaisesti ja oikein. Volkswagen.